Morjesta. Se olisi taas perjantai ja työpäivä takana, työviikko takana ja 101 tilaajaa täynnä. Hirveästi hei kiitoksia niistä. Niin tässä teille pikkasen spesiaalia tälleen perjantaihin ja 100 tilaajan kunniaksi. Niin laitetaan pikkasen lämpökamera kuvaa tulemaan. Takana näkyy just sammutettu tietokoneen näytöt, ne hehkuville lämpöisenä ja meikäläinenkin käy kohtalaisen kuumana. Voitais lähteä tätä lämpökamerakuvaa käyttämään tähän meidän vanhaa taloon. Niin talo on tällainen, mitähän tää nyt on, 115 vuotta suunnilleen vanha. Eli remontoitu jonkun verran, mutta lähdetään tuon lämpökameran kanssa kiertää taloon, niin näette vähän, kuin se toimii ja millaisia lämpöeroja löytyy mistäkin rakenteista ja miltä eri kalusteet näyttää lämpökameran takana. Lähdetään heittää kierros. Aloitetaan kierros tästä meidän päämakkarista. Tästä näkee jo aika hyvin vähän toimintaa, miten tämä tekee. Ilmalämpöpumppu näkyy keltaisena, eli se on kaikkein kuumin kohta. Ja sitten oikein tumman siniset kohdat, niin ne on niin kuin kylmiä kohtia. Ikkunat tosiaan vaihdoin viime kesänä, niistä näkee ehkä noita kylmäsiltoja sitten, että elementit pitää aika hyvin lämpöä, mutta sitten puuosat johtaa tuota kylmää. Mutta muuten on aika rakenteet ihan kohtuu, että ei ihan hirveästi kylmiä kohtia ole. Tietysti vanha talo, niin nurkista ja lattiarajassa on tietysti normaalisti ne kylmät kohdat, niin niin on tässäkin hyvin näkee. Ja siinä on linssiluiden valtti, 3,5-vuotias dalmatialainen. Hyvin on nenä, valtti, katsos tänne, valtti. Nenänpää on tommonen kylmä, mutta muuten on aika kuumissa. Sitten mennään eteenpäin, siinä on mun työhuone tuossa ensimmäisenä. Ja siellä näkyy kans nurkat on kylmiä. Tässäkään huoneessa ei ole minkäänlaista lämmitystä, kun tuo ilmalämpöpumppu lämmittää tämän huoneen, niin ikkuna tietysti hohkaa kylmänä, mutta muuten on rakenteet aika lämpöiset. Kattokin on aika tasaisen värin. Pikkasen lagii toi kamera, että se ihan lämpöosa heti niin kuin suhteuttaa. Sitten ollaan tässä olohuoneessa. Korkea tila, 3,2 metriä on huonekorkeus, niin tässä tapahtuu se aika tehokkaasti tuo lämpötilan kerrostuminen. Tässä tietysti auttaa, kun on tuollainen kattotuuletin, mikä puhaltaa ylöspäin, niin se tasaa tosi tehokkaasti lämpöä, niin kuin lämpökerrostumaa. Sitten jos mennään tuohon viereiseen tilaan, missä on ilmalämpöpumppu, niin tästä jo huomaa, että siellä on tosi kuuma patja, ilmapatja tuolla katossa. Eli tuohon oviaukkoon oikeastaan rajautuu se kerros. Täältä mennään pakitan vähänsä, niin näkee vielä paremmin. Eli ilmalämpöpumppu on tuolla kuumana ja sitten tuossa velloo se ilmapatja tuossa katossa. Ja se oikeastaan rajautuu aika tarkasti tuohon oviaukkoon. Et siitä alaspäin on niinku tasasta, mutta tuolla on varmaan 10 astetta kuumempaa tuolla ylhäällä. Tähänkin olisi kätevä sen ropelin laittaa, mutta ne on vaan niin pirun rumia, että ei vittisi joka paikkaan niitä laittaa. Pistetään lamppu päälle, siinä on halogeeni. Katsotaan, miten ne näkyy tuossa. Reagoiko ne, lämpeneekö ne, miten nopeasti. Kyllä ne pikkuhiljaa rupeaa näkyä siinä, kun ne lämpenee noin lamput. Katsotaan sitten vielä eteenpäin. Sitten on tuonne vanha porrasaukko, niin sen huomaa. Tämä muuten on tämä rakennus sisäpuolelta lisäeristetty, mutta toi porrasaukon kohta, niin siinä ei ole lisäeristystä, niin se huomaa kyllä, että se hohkaa aika lailla kylmä. Tuossa on ikkuna, me on tuossa porrasaukon kohdalla, niin siinä on 100 mm uretaanin levytys noissa niin kuin alaikkunoiden paikassa, niin huomaa, että se on kyllä kohtalaisen hyvä lämpöeristi, kun se ei juurikaan näytä lämpöä vuotavan. Sitten tuo yläpuolella on ikkuna tuossa
niin se taas on kylmempi, mutta toi uretaani niin pitää aika hyvin lämpöä. Sitten on keittiö. Tuolla näkyy kylmänä tuolla tuollainen niin kuin ruokakomero. Se on tavallaan niin kuin kylmän tilan puolella, niin oviaukosta valuu tosi kylmää ilmaa tuolta, että siihen pitää melkein kynnys laittaa, että se ei huomaa tuosta, kun ohi kävelee, niin se on tosi kylmä tuo lattia tuosta edestä. Täällä on myös uusi ikkuna, ihan samalta se näyttää kuin nuo muutkin ikkunat. Sitten on jääkaappi tuossa vieressä, huomaa, että takaa tulee aika paljon lämpöä. Ja sivuseinä on näköjään aika lämmin sitten, mutta etuovi ei ole. Että onko ovissa sitten tietysti paremmat eristeet kuin tuossa sivuseinässä. Siellä on tiskikone tuon nurkassa äskettäin pysähtynyt, niin se vielä lämpöä hohkaa tuosta kannen läpi. Sitten mennään tämmöiseen käytävään. Pojan huone tuossa, niin kurkataan sinne. Valtti siinä taas on kuvissa. No, täällä käydään kuumana. Näytöt on kuumana. Siellä jotain Fortnitea taas pelataan. On kuuman pojan naama näkyisi. Sitten takaisin tänne olohuoneeseen. Niin kaakeliuuni näkyy tuolla nurkassa. Se on viimeksi eilisaamuna lämmitetty, mutta olisiko siinä pintalämpötila ehkä joku 40 astetta vielä tuossa pään korkeudella. Tietysti tulipesä hohkaa vielä kuumempana tuolla, että sen näkee, että se aika tasaisesti on kyllä lämmennyt. Ja nurkasta on niin kuin kummaltakin puolet auki, että se lämpö pääsee tuolta kaakeliunin takaakin tulemaan. Se on näin lämpökameran kautta katsottuna komeen näköinen. Ja on tietysti muutenkin joku 1800-luvun kaakeliuuni ja vielä on käytössä. Sitten käydään katsoa tuolta ulkopuoleltakin, mitä talo näyttää. Siellä on joku 10 astetta nyt pakkasta, niin on vielä vähän lämpötilaero, niin katsotaan mitä siellä näyttää. Sitten lähdetään vetää ulkokierrosta. Siinä näkyy auto. Joku puolisen tuntia sitten ajettu vielä, niin mylly on vielä siellä lämmin, mutta muuten alkaa viileneen. Kamera on siis tämmönen edullisemman pään FLIR One, eli tulee tonne USB-porttiin puhelimessa kiinni, että prosessoriteho on aika rajallinen, että sen näkee, että se jos vähänkin nopeammin liikuttaa kameraa, niin se lakii kyllä aika pahasti, että se ei osaa sitten noita värejä oikein kunnolla kompensoida. Että tuo ulkorakennuskin, se on ihan kylmä, ei sillä ole lämmitystä nyt mitään päällä. Että en tiedä, olisiko aurinko sitten vähän lämmittänyt sitä vai mitä. Mutta lähdetään tätä päärakennusta sitten käymään. Niin siinä on tuo rossipohjainen talo. Sieltä näkee aika hyvin, että rossipohja on aika lämmin. Siellä on niinku kiviperustukset takana, ja sitten on tuollainen raudotettu betonikakku tuossa eessä. Tästä näkee, niin ikkunat on aika hyvät. Ei juurikaan enempää anna sitten lämpöä läpi, mitä tuo seinä rakentaa. Sokkeli näkyy kuumana. Tai kuumana ja kuumana, ei se kylmä se on, jos kädellä koittaa, mutta niin kuin muuhun rakenteensa ulkoilmaan nähden, niin on lämpöisempi. Tuo ilmalämpöpumppu tuolla nurkassa, se ei kyllä paljon ole. Luulisi, että se puhaltaa aika paljon kylmää, kun se ottaa lämpöä tuosta ulkoilmasta, että se olisi aika paljon kylmempi, mutta ei se kyllä juurikaan ole. Talon pitkä seinä.
Aika tasaiselta näyttää. Katsotaan, huomaako sitä ikkunaa, missä ne uretaan tuossa alaikkunoissa, niin onko se siinä eroa, miten tuossa on nyt se toi kuusruutune on niinku tavallinen. Sitten tuo kolmeruutunen, siinä on ne uretaan nyt tuossa alaikkunassa. No kyllä siinä huomaa aika iso ero on lämpötilassa. Joo. Sitten tuo reuninmainen on taas tuo keittiön ikkuna. No siinä on sama ero. Sitten näkyy tuolla takana, näkyy saunarakennus. Menen vähän lähemmäs, niin pysähdyn sitten. Kerkee tuo kamerakin mukaan paremmin. Tästä vähän lähemmäs vielä. Siinä on seinän yläosa on tietysti lämpöisempi kuin alaosa, kun lämmin ilma nousee ylös, niin tuolla sisällä on varmasti lattian rajassa kylmempi ja ylhäällä sitten lämpöisempi. Näkee sen eron siitä. Puutarha on aika kylmissään vielä. Siellä ei paljon perunat ja porkkanat vielä kasva. Kesää odotellessa on tällainen pien puutarha vaja, sekin on ihan kylmä, mutta siellä on naapuritalo tuolla takana, se taitaa hohkaa sen verran lämpöisenä. Käyväs massikkaa vielä katsomassa, se pitäisi varmaan aika lailla ulkoilman lämpötilassa olla. Se on seissyt muutaman päivän. Katsotaanpa sitten. Joo, eipä se juuri erotu tuosta ympäröimästä. Liiteri on sitten tuolla. Sama homma siinä. Sitten vielä taloa täältä vinkkelistä. Hormit on kans vähän lämpöisemmät. Mutta muuten on. Tossa näkee sokkelin tää niinku ihan vasempää. Tuo näkyy ton yhden ikkunan alla on tonne alaikkuna. Siinä on kellari. Niin kellari on sitten vähän lämpöisempi ehkä kuin tuo rossipohja, niin se pohkaa vähän nyt kirkkaampana tuo kellarin osa, kun siellä on vähän lämpöisempi kuin se rossipohjan alun. Sellaisia hei. Kiitoksia vielä paljon hei 100 tilaajastani. Jatkellaan tällä juttua ja viikonloppuna voisi tehdä vaikka puunkaatovideo pienellä twistillä, niin jääkää hän odottamaan sitä, niin palataan asiaan. Moro!